sitten sille tota, nykyisesti noin. Ai joo. That's kind of sad. I wanted to be funny. Siitä tyhjä. Tänne näin, pommia, pommia. Aa vittu, mulla on se vittu paska. Joo, mä annoin sen sulle. Eikö se mukaan? Hei, chamberi longissa. Tai tuo jossain perseessä, mä tiedän tästä. Embarrassing! Phoenix tuolla siellä käytävässä. Kitchenissä. Noin! You're on the back foot. Let's deliver another blow. Okei, jos mä kuolen, ei oo mun syytä, että niillä on hyvät aseet. Same, same. Siis, mä oon siinä pantanut. Same, same. It's the only way to go. Ruusuotu se. Midis tulee ku? Joo. Täällä on ares. Reikään reikä! Reikä! What the heck? Miks tää heavy sieli maksaa näin paljon vaan kostan light sieli? Usetusti tuollainen. Osa sitä kaksi light sieltä ja sit laittaa päällekkäin. Jep. Tuli silti halvemmaks. Sit taas joku 10% hitaampi movement speed. Painoa. Vaan jos on neon. Länttää ruusu. Nää on hyvin smokattu meille. Ooo, mä vuolla häkkäsin tää. Chamber on hit. Tag. One enemy remaining. Mä täkäsin sen sulle. No sä hämmätti siitä, se ei ampunut mua. Jep. Se varmaan kuollut jos tästä ensin. Mä sanoin, että se olisi. I'm out here. Gotta go. Here. On nolla tappoa, 3 assistia. Musta tuntuu, että kaikki mun assistitkin on vain non damage, koska musta mä en ole ampunut vielä kertaakaan. Voi en mä sylkäsin mun näppäimistä. Yeah. Tää on mun suun täynnä mysliä. Sä aloit nauraa koko ajan. Joo. Vittu, mun kamera fläsääntyy! Ei toi oo reiluu! Mä oon vittu robotti! Takana. Jes, mä ammuin. Guys, mä ammuin. Good job. Läntätkää! Hyvää työtä. Mä nyt tiedän, mitä mun jättää. Mysliä. Mä vaan spreijalle ja sit mä osun niitä päähän. Well, that's honest. No miksei voi laittaa trapwire, sit ostaa yhden trapwiren lisää. Okei. Okay. Justiks. Track.
Niin myydään vaan. Skalpa. Kyllä se maistuu meille. Loppu noin. Tu varastat. Mä jätin sen spikin. No mä otan sen vielä. Mä ammoin. Näkyykö tää? Joo, siellä oli toi Phoenix Visi tai Brimmi. Phoenix on täällä. Chamber on B:llä. Täällä. Okay. Joo, tulkaa vaan. Oho, vittu mä ulttasin vahingossa. Mä en tappanut kans Phoenixiin. No, mulla on spike, mä oikein voi mennä takaisin. Mä jään lurkkailee. Phoenix on siinä niitten spawnin edes. Koska nyt kun mä tapoin tuon, niin se varmaan luuli, että me mennään sitten kipeen. Ruusit vähän apui. Okei. Okay. Nyt se oli ulti. Täältä puolelta jostain. Hyvä. Ai ei, se olikin tossa. Mä en nähnyt, vittu miksi mä... miksi se oli tossa? Mä luulen, että se oli kitchenissä ja kuulisit. Se vaan kykkii. Mikä kakkapylly. Se kunnoksi on. Siihen älä nuole. Siihen. Äkkiä laalle. Missä keekeli meidän keli on? Menee pelaa komppia. Indio. Mä siellä sitä illalla pelaamaan. Ops, sori! Vittu. Mua se ranagannasi, mä ajattelin, että näissä on kaikki. Onks se jostain random taposta, mä voin ulttaa siihenkin, vai vaan, että mun omasta taposta mä voin ulttaa siihen? Kaikki ruumiit pystyy ulttaa. Niin mä luulen kai, että kaikki ruumiit lasketaan. What the heck? Paitsi elävät rummit. Spoken like a real necrofiti. Yeah. Kaikki rummit kelpaa. Paitsi elävät. Oh my god. Guys, what the fuck? Kai sulla on sit spike. Mitä vittu? Miks mulla on tää spike loppi? No mä tuun hakeen. Ah, en mä tullukaan. Sä tulit. Voi vittu. Mun! Älkää tappaa sitä. Tää on nurkassa. Amazing. Stoppaa mut. Niin et sä tappaa mun. Thanks bros. Vittu se ampui mua vittu bugil täysiin. Se ampui mua kaksi kertaa sillä bugil kanssa. Se oli varmaan vittu confused, et miksei noi ampu mua? Ei ku se kuuluu juttu. Jos ei ollu sinne... Sion, nyt naama kiinni. Mä olisin kuollu, mä olisin menee tän tosta 5700. Mä olisin arvosta. Oikein vittu skalta arvosta. Mä vaan lähdin teleporttaa vittu siihen. Mun ace. Okei, se oli feikki. Oh my fucking god. No, mä heitin sen vahvistua. Mitä sä teit? Voi fuckeriino. Chamber oli midis. Sillä oli spekter.
Joo, tuleeko se takaa? Katumaaseen. One enemy remaining. Aha. Ah, mistä se on? No siis saiti jostain. Teki tullut sinne. Pääs alas. Joku katto siihen suuntaan. Vasemmalla. Tai katto. Fuck. Voi vittu. Se on tosi huolet kohtaa sulle. Hei, come on! Laittu kamera katto sitä spikeista. Mut siis jos jollain operatiivit kannattaa plänttää johonkin tähän, koska silloin tää trappers tai niinku tää beltiltä pystyy kattoo tänne. Mä sikan rahaa. Kuka plänttäs? Hei, ostakaa. Ruusu, ostappa tolle, niin sekin saa full shieldit. No mä äsken laitoin extra keil, se mulla 9 000 se ei edes halunnut mitään. Ja se tajuu. Mikä mä ajun? Jortsukaa! Nyt sillä on sit noin päällä. Niin ei, ei se oikeesti tajuu. Niin se laittoi ne äsken päälle. Niin laittoi. I am so fucking blind. Okay, missä vitus mä edes oon? Mä mä hiin ampuu, mutta en ehtinytkään. Takaa. Nähänkö ei tullu? Mistä tuli? Mä en tiedä, mistä toi Phoenix on. Mä en todellakaan tiedä. Herra jumala! Spike down B. Mielestäni mä katoin sen, mut en vissiin. Me ollaan bottom frag top. Oh my fucking god! Ei vappu! Ei vappu! Ei vappu! Onneksi mä rekordasin tän, niin voin katsoa ton saman 3 sekuntia. Toivottavasti on saman 3 sekuntia joka aamu. Kun mä herään, niin tulee parempi mieli. No. Jos se tuottaa sulle noin paljon niinku iloa, niin ei mua haittaa. Mä oon ihan iloinen, että ammuin ohi noin myös kertaa. Aina saa suuttua. Mä asuin siihen sitä 2. Mistä tähän pitää tulla? Oi vittu pyllykö, kakkapää. Rim oli B:llä, koska se smokes B. Se ei pysty smokea kauhean kauas. Onko se plänttää? Joo. Oh fuck. Mä katon just muualle. Se oli tossa. Varro, Keko! Musta pylli pois tieltä. Ei sille rasistisesti, mutta sille ei niinku... Kakkasesti. No lähe vitu rasistisesti. Reportaan sen. I have money if you need. I have money if you need. Noniin, tajusahan se vihdoinkin. Jorulasta 40 pingi. Ei meidän Jorul. Ei kyllä meidänkään joudu kovin matala pingiä.
Toi. Fuck. Klonkka. Klonkku. Smeagol on klonkku. Lava pommi. Onko se kovera vasemma? Appu. Joo. Siellä on Joru hoitamassa. Apua! Oh fuck. Okei, okay, tosiaan. Mä repositoin. Vittu, toi blindas mods. Tää oli tuolla. Ylhäällä äsken. Aa, tässä loppu. Tää se 20 tamo. Last round in the half. Mä en ymmärrä miten toi toimii, toi vitu. Arno, mikä toi on vittu wall penetrating damage calculator? Niin kaikki seinät ei oo wall bangable. Osaan. Niin, mutta ottaako se niinku puolet damagea, jos se menee siitä? Ei, mutta se riippuu mun mielestä vähän seinästäkin. Voi vittu, ihan vittu perse. Poisti opiama sieltä. Are you do that? Hei, antakaa mun ampuu jotakuta mun kameralla. No Joru ult täällä ihan, mä en ampuu siitä. Okei, se on täällä. No en mä vittu sinne vittu pysty ampuu mun kameralla, saatana. No that's not my fault. Mä voin laittaa tää aalle tän trap-yskän. Mitäs tohon voi laittaa? Toi on hyvä paikka toi kitchen laittaa. Tietää tuleeks ne siellä putkesta. Kuulemme meidän laittaa kitchiä. Sitten ei tarvitse ennenkään olla kattomassa sitä putkea joo. Tää sitä kitcheni keskiosaa. Tää vaikka tohon. Oh, vitu vaikea ampuu. I will find you. Mä en päässyt ulttaa äsken, kaikki kuoli vitu kauas musta. Oi, siellä on vittu kolme. Siin tänne! Never mind. One enemy remaining. Tapan ne kaikki. Hyvä ruukeli. Ne kaikki sit voi vappu menee tappaa sen. Okay. Hei, mä en vittu ampunut varmaan laukaustakaan viimeiseen 5 roundiin. Laita kitchenit. Destroyed. Mä oon semmonen kutina, että se taitaa olla A. Ah, joo.
Aha, ruusu vei mun molemmat tapot. Sori! Ja kakkapilli. Se tuli tahansa niin. No voi vittu! Thank you. Fuck. Siellä oli tosi. Ole hyvä. Hyvä. Primi ei ole näkynyt täällä päin. Joo, taas mennä B:lle. Se taas smokesti mitään midi. Planting. Planting. Kumpi? B. B? Ai voi oikeesti. Ai B? Joo. Yeah. No, never mind. Ei teidän tarvitse tulla sinne. Ruusa pukko fightti. Pätaalle. Moko. Mutta mä vielä näistä nähnyt, missä mä tyyli oon. Joo, sä oot koko ajan ruudussa. Mä täällä älä yritä. Ait ihan hukassa. Hei, mä oon puhunut tässä koko pelissä varmaan vittu 13 roundia. Varmaan on mitä 15 roundia, mitä me ollaan pelattu. Hei, hei, kattokaa nyt. Aina kun mä yritän, aina kun mä käyn tuolla ostaa, niin sitten jos mä pidän koko ajan tota, juoksunappulaa pohjassa, niin sitten se lopulta vaan pysyy. Minä ja Keko ollaan tällä hetkellä pohjassa. Täällä ei vittu mitään, mitä ampuu. Olla vaan 5 kuolemaa. Me ei tehdä mitään, vittu. Kaikki on vittu kuollut, vittu. Mä vittu käytän mun kameraa, vittu. Mä en pääsis käyttää sitä. Kuka ei se ole B:llä? Okei. Okay. Kuka se on B:llä? Nähtävästi. Niitä hengaa oli 2, mut niit on B:llä myös 2. 134 euroa. Mulla on ollut 4 roundia jo vittu tää Spectre. Smokes lisää alle. Careful now. Se on tuon alla toi. Aina. Me ottaa aseen. Mitä vittuu? Nää on tää vittu areseja. Mitä helvettiä? Tää on vittu vikar niitten roundi. No ei niillä ollut varmaan rahaa. Okay. Mä turhaa menin sinne. Ei, mä oon vieläkin vika. Tää oli varmaan tyylisiin. Vittu unrated match, mitä mä oon pelannut. Me tarvittaisiin nyt yksi ihminen pelaamaan lisää, että me päästään komppiin. Se tulee kuitenkin, jos me mennään jollain randomiin, sen tulee vaan kuitenkin joku instalog. Niin, siis me ei voida nelistään, niin tota, ei pysty menemään. Me voidaan painaa samaan aikaa. Nyt mennään komppiin kaksi duoa. I don't think it works like that. Ah, also all party members must be level 20. I have no clue what you're talking about. Yes, mä oon ruusu korkeammalla tässä ACS:ssä. Hei, kakkapylly. Mut siis me ei muutenkaan saatais niinku...